haka, minun koko haka. Haudi ja tässä. Mitäpä kouluu haisevalle jänkalle? Noko? Mitäpä tuota ihmettele, sijavitun? Kuule. No? Minulla on sinulle ilo uutinen, jäi. Onko sulla meskaliinia? Ei oo. Nyt ei tarvita meskaliinia. Me saahan vintti pimmeeks helpommalla. No milläkä? No kuulehan. Minä käväsin elektroonilta, niin... Oot sä käynä Rahkola? Minä kävin poppamies Rahkola kahtomassa. Niin? Niin häneltä sain ihan uuden stereosoittimen. Ihan totta? Kyllä! No jopa haluatko on nähdä? No totta, helvetissä näin! Räkki sisään. Siinä no. Hien on. Pystyasennossa se on räkkiasento. Kaksoistäkki, molemmattakin on päällä. Toinen on rummuna ja toinen on tällä karppoosilla. Taitoa riittää vattiloita tässä vehkeessä. Kyllä, siinä riittää. Ja mölyä tulloo kanssa. Tässä minun on kaukosäädin, ja tällä kun minä kopahutan sitä niin. Tuohon anturiin, niin sieltä alakkoo musiikki. Ja mitähän sinä ensiksi haluisit kuulla? No, niin. Panepa tuota niin... Rumpo. No pane rumpo. Noin. Tabletin suuhun, niin se itekin sieltä se keskelle. No jo on, no. Jo on vähän.